terveisiä Suomen kesästä, vai oliko se sittenkin Marina Congress Centeristä? Mä oon tällaisessa stakeholder-konferenssissa, jonka on järjestänyt Helcom, eli Helsingin komissio. Mä väitän, että sä et edes tiennyt, että sellaista on olemassa, mutta älä välitä, mäkään tiennyt ennen kuin jokunen vuosi sitten. Niillä on tämmöinen Baltic Sea Action Plan, yritetään pelastaa Itämeri morin eri keinoin. Yksi pieni, mutta symbolisesti tärkeä liittyy siihen, että matkustajaliikenteen jätevesipäästöt saadaan kuriin. Meillähän on tästä varmaan jotain omaakin kokemusta, mutta ei mennä nyt tonne ollenkaan. Muistetaan kuitenkin, että me ollaan vientiriippuvainen kansantalous, me tarvitaan rahtiliikennettä, ympäristöstä pitää pitää huolta, mutta järkevästi. Ja yksi konkreettinen keino eteenpäin olisi nyt se, että saataisiin EU-komissiolta sen Itämeri-strategian osana myöntämään rahaa semmoisiin infrastruktuurihankkeisiin, jossa näitä satamia voitaisiin vähän upgradeata. Eli Helsingissähän nämä isot risteilyalukset voi jo dumpata omat jätevetensä suoraan meidän kaupungin vedenpuhdistusjärjestelmiin, mutta tämä on nyt tässä ainoa satama 25 Itämeren satamassa, jossa tämä toimii niin kuin sen pitäisi. Ja tämä on tärkeä juttu. Myös Euroopan parlamentissa tullaan käsittelemään tähän liittyviä asioita sitten, kun ne Itämeri-strategian suunnitelma tässä strategia konkretisoituu. Siinä vaiheessa olisi hyvä, että siinä valiokunnassa istuisi ainakin yksi Suomesta valittu meppi, siis nimenomaan liikenne- ja matkailuvaliokunnassa. Tällä hetkellähän siellä ei ole yhtään Suomesta valittua meppiä edes varajäsenenä.